Ja nyt ei oo pidä laittaa sitä. Joo, kaikki hyvin. Ui vittu, kauhean laki tuli heti. Johtuukaan mulla sitä vitun nauhoituksesta sitten. Millä sä nauhoitat? OBS. Kannattaa vetää GeForce Experience. No okei, mä... Eipä sillä ole väliä kummalla nauhoittaa. Otan kuitenkin koko pelin. I'm moving with a hostage. Oi vittu, mä en nähnyt, kun tossa oli tuo olkapää tiellä. Jätkä otti tän linjaa, et sä olet niit hossui koko ajan vittu. Ai saatana! Taas paljon on kyselty. Nyt se ei ottanut sitä linjaa. Se ei ottanut sitä. Joo, joo, joo. Jaha, nyt on yksi vieveri, tietää, että se on tontsa sen puhelimella. Ei vaan, nyt mä aloittaa, että kyllä mä luotan sun. Toistee. Mä luotan? Ei vittu. Tarkoitan striimiä jompikun. Jonnekin meni savu. Vittu vihdoinkin. Piti vähän näyttää, ettei kato striimiä. Katsojat nousee, niitä on kaks. Se on tota... Vittu kauheen laki. What? Se on ne vaan, mä pysähyn. Helpottiko? Joo, ei lakaa ihan vitusti. Mä teleporttailen vähän tässä. Ei mitään, jatketaan vaan. Haluatko kertoa, että mihin vittuun sä teleporttasit? Häh? Mihin sä teleporttasit? No, joku 10 askelta takas siihen, mistä olin tullut. Kun... Ei, mut minne? Kerro vaan sijainti. No... Ei vittu se osu! What we do a sneaky peeky like? Taas vittu lakas.
smoke. Vittu mitä lakkeja vittu. Johtuu muuta sun netistä kun robotti ääni. Juu niin johtuu. No en mä soo enää kiinni saa vittu. Lakaa niin vitusta. Vittu mikä peitti. Yks vittu. Tulee taas turpaa kuokalla vittu. Turpaa kuomalle akalle vittu. Vai turpaa kuomalta akalta? Ei nyt siitä puhuta vittu. Taas on musta silmä. Miten vittu, sä osaat ottaa näitä ihan vittu sen takia, että mä tuun tuolta. Mitä ottaa? Sä katot tota mun striimiä. Vittu vaan. Et sä voi heittää vittu tommosta saatana, jos mä tuun bossin kaa sieltä. Hei vaan! Pelaamaan. Sä et on niin hyvä pelaaja, että mun pitäis kattoo sun striin. Ootahan vaan kun tulee vittu seuraava mappi, missä mä aloitan vittu puolustajapuolella vittu. Tai siis... No miten se nyt menee, kun tää on hostakin mappi mun. Vittu! Remember, this is Panda Country. Shoot everything that moves. On se vittu homo äijä vittu. Vittu taas lakaa ihan vitusta. Miksi mä vaan oottanut vittu tuolla vaan tuli. Vittu mä lupaan, että mä kämppään toi joka vitu rundi, että mä voitan tän. Vittu kun menin kyykkyyn, saatana. Heti päin. No kämppäsiks mä muu? Ihan koko ajan vittu. Miten niin? No vittu ei oo. No vittu, anna tulla pois. Missä mä muka kämppäsin? Kaksi kertaa oli hossun luona. Eiks sä nyt kuitenkin pian hakee tota kauemmin? Ai vittu saatana ku ei osu! Ei! Vittu kun sulla on enemmän panoksia saatana. Saatana! We will dance on your graves.
Ei kämpätä vittu. No niin vittu, ihan oma mukaan kun on niin vitut. MP9:llä. Vittu siinä olla. Vittu, tässä on vähän tekemistä vittu. Pätki ihan vitusti. Tontsa, ei tää aina mene, tää ei mene aina näin. Mä pätkin vielä ihan vitusti ennen kuin tuli. Mä pätkin ihan vitusti. No, kaikki näkyy tallenteesta. No joo joo. Jännä, et sä et tolle noikin niitä vitu koodeja siihen. No miksi mä nyt ne tallentas? No. Täältä mä tuun vittu hanalla. Missä sä oot? Sus paunis.
Ootko? No miksi siellä on? Hei! Eit hän ollu. Ei vittu. Huijasit saatan. No voi vittu, itte huijaat vittu. Mistä sä tulit? Tuli sieltä pitkältä ja... Tai sieltä niinku vasemmalta puolelta. Juoksen vaan vittu ase kädessä. Ei kuulin. Vittu, sä kuulit. Mä tiiän, mä vedin sen askeleen.